Ja morjens on takaisin Martin Parissa. Nyt niin me ollaan takaisin täällä näin Dirtcraftissa täällä vähän sataa ja tänään olisi tarkoitus saada tää meidän uh, talo vihdoin valmiiksi. Toivotaan ainakin näin, mutta tota, katsotaan mitä tässä oikein tulee käymään. Ja tota noin, niin huhu, taas oli vähän kiire, että saaks mä aloittaa ajassa, mutta onnistuttiin hyvin, joten hello, täällä ollaan. Älkää ihmetelkö, jos jotain ongelmia siellä on, niin se johtuu siitä. Mutta tota noin, niin joo. Tervetuloa kaikille ja ikävä kuulla, että täällä sataa, sille mä en voi tehdä ikävä kyllä tässä kohtaa mitään. Mutta tota, me nyt yritetään saada tätä rakennusta jossain määrin valmiiksi. Sieltä alkaa porukka tulee paikalle. Moro vaan, moro vaan, moro, vaan, moro vaan kaikille. Ja tota tota, ee, joo, meillä on täällä vain konkreettia, sitä me tullaan käyttämään, meillä on täällä lasia, sitä me tullaan käyttämään valmas, varmasti, ja tota, sit me saadaan varmasti jostain väriaineita, katsotaan, mitä me sulta saataisiin, sulta me saataisiin itse sinistä väriainetta, sitä mä voisin periaatteessa ottaa, mutta sit taas sinistä väriainetta saa kyllä ihan helposti lapisista ja muuta sellaista, niin ei, ei ole ongelmaa siinä, onko missä nyt jotain, juuri aloitettiin, eli et ole missannut yhtään mitään, joka on varmasti mukava kuulla. Ja tota, noin niin, nyt me ollaan tosiaan täällä näin huipulla, missä tuulee, ja nyt pitäisi sitten täältä näin saada tehtyä jotakin. Mulla ei ole täysin vielä suunnitelmaa, mitä kaikkea tänne tulee taaskaan, mutta mä haluaisin saada tän tänään valmiiksi. Mm, se sitten tuleeko se onnistumaan, ja niin se on toinen kysymys. Ja katsotaan, katsotaan mitä kaikkea keksitään. Mä miettisin, että periaatteessa mä en tiedä tarviks mulla olla kaikki äh, tällaisia itse asiassa. Tarviks mul olla tuota noin, ovia joka paikassa? Voinko mä tehdä tähän näin vaan tällaisen? Kertokaa mitä mieltä siitä, että jos mul tulee tähän pelkästään pelkästään niinku vaikka tällainen, niin onko tämä ok, että se on näin? Että tässä ei oisi niinku ollenkaan tota, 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 ovea, vaan silleen, että kun täällä mennään, tässä on seinät totta kai, mutta sit tässä ei olisi ovea, vaan tässä olisi tällainen parveke, missä olisi tosiaan tuota noin, tällainen aukee, okay, niin onko se ok? Kertokaa siitä. Ja tota, mikä lehti juttu? Hei, niin joo, totta. Mun piti käydä katsomassa se myös. Mä kurk, näin tollasia mutta tää lukee... Öö, hyvä joulua Slinkon. Öö, what? Okei. Okay. Mä olettaisin, että on timanttikin sun tekemä taas vaihteeksi. Se aina tänne mun saarelle, josta jos saa tehty kaikkea jännää. Joten se on outoa. Öö, ja tosiaan, jos haluat tulla mun luokse täällä näin servulla, niin painakaa ykköstä vaan, niin sillä pääsee tosiaan mun mielestä. Vai F1, jomal kun mä pääsee, niin... Uh, toi on hyvä, että ei ole ovia. Avoin ratkaisu on parempi. Okei, okay, hyvä, koska mä mietin sitä just, että uh, se on munkin mielestä silleen, että tästä tulisi tosi ahdas, jos mä laittaisin siihen tosiaan oven. Niin mun mielestä se on hyvä tolleen. Ja tota, uh, nyt pitäisi miettiä vaan, että oho, ups, mitäs mä saisin tästä näin niinku tätä eteenpäin. Ja mä en oikein tiedä. Mä haluaisin nyt niinku sartan loppuun siinä määrin, että niinku tää, tähän tulisi katto jiene, jene. Mutta sit taas mä haluaisin tehdä tästä kyllä vieläkin isomman. Että ristiriitasta sinänsä, että tota noin, niin, jos mä haluan valmiiksi, niin mä en voi tehdä tästä enää yhtään kyllä isompaa. Mutta jos mä haluan tästä vielä isomman, niin sit... Mä en tiedä, että mitä mun pitäisi tehdä asialle, mutta mutta joka tapauksessa täällä on taas tollanen yksi tyyppi, mä en tiedä mitä se tekee täällä, mutta mutta no niin, tää se joka tapauksessa on, joten pöö, sanotaan sille, että ik. Iikmä, iikmä, iikmä. Mä en tiedä, tietääks se, että mä oon selän takana, mutta ei kai se haittaa, ei kai se haittaa. Ei kai se haittaa. Hetkonen, yrität sä varastaa multa jotain, mikä juttu? Suuruuden hullu, no sepä se, sepä se, sepä se, olisi voinut laittaa sen nimeksi, että suuruuden hullu, mutta, mutta me selvinne, selvitään todennäköisesti tällä ja tota tehdään meille nyt muutama näitä lisää, hoista ei sitä tälleen ja katsotaan, katsotaan tota, niin, että mitä saadaan tehtyä, en yritä, niin mä vaan ajattelin, että ei se yritä, toi sun koti on ihan todella hieno, no kiitos, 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 se oli vähän niinku tavoite, että olisi tosi hieno, mutta tota, <coughs> ei ole vielä, ei ole vielä päästy tavoitteen loppuosaan asti, eli siihen, että me toteutetaan tätä loppuun asti. Ja itse asiassa mä luulen, että mulla tulee tähän nyt joku sisustuselementti, mikä sitten peittää ton. Ja tähän tulisi tosiaan varmaan ovi, ei kun anteeksi, tota, niin seinä tolleen. Ja tota, äh, tähän tulee tosiaan noin, ja sen jälkeen itse asiassa tohonkin kohtaan tulee seinää sitten. Ja tohon voisi tulla joku isompi juttu. mutta, mutta en tiedä, että mitä siihen tulee. Ja itse asiassa mä tarviin nyt myös lattiamateriaaleja. Au, sattuu. Sattuu, sattuu, kun uh, tiputtautuu tolleen. Uh, ja täällä tulee kohta yö, niin voidaan käydä nukkumassa, jos tota niin meidän ystävä sen sallii. Ja katsotaan sitten, mitä kaikkea tästä oikein tulee. Onko myöhässä? Just aloitettiin, ei jokaisti myöstynyt siis toisin sanoen. Vähän aikaa sitten aloitettiin. Uh, slinke mitä? Mitä? Mitä, mitä? Ai niin, tuolla mulla olisi ollut tollasia Cool, nätti. Ää, tolla tuolla oli äsken tollanen cool atrain. Mä en tiedä, onko mulla vielä atrainta, mutta ei, ei kai. Joten, joten joo, me jatketaan nyt tätä talon rakentamista, jotta me saadaan tätä tänään valmiiksi. Jos mä haluan tätä tänään valmiiksi, niin mun on pakko tehdä tätä nyt. Ja tota, ää, toki voisi mennä. Ja mä luulen, että kyllä toiki oli menossa nukkumaan, että että sinänsä sekin on voitu tehdä, mutta katsotaan nyt, että tuon tulee tolleen. Ja ähm, mä en itse asiassa tiedän, meillä nyt tulla tähän näin jopa niin, että se menisi tosta kohtaa, jolloin mä ottaisin pois sitten. Ton. Ja itse asiassa oliko se juttu, että mä teen tohon sellaisen torni sitten? Je ei, kun tohon tulee torni. Okei, okay, mutta se saa muuttaa. Mutta paikkaansa todennäköisesti, ihankin jossain määrin, lue chattia. Yritän lukea parhaani mukaan chattia, joten, joten, ei mitään hätää. Se on sellainen, mitä mä kyllä teen. Kyllä teen, kyllä teen. Se on jo nukkumassa kuulemma, joten käydään mekin nukkumassa siinä tapauksessa. Tuolta noin. Ja tota noin, joo. Moi vaan kaikille, moi vaan kaikille. Huomenna tulee varmaan Rocket League ja sitten. Tosiaan, jos sitä toivotaan paljon. Tänään oli vaihtoehtona tosiaan, että joko tätä tai rokettia. Ja suurin osa jäsenistä halusi rokettia, joten tänään sitten, ei kun anteeksi, suurin osa jäsenistä halusi tätä, niin tätä sitten tosiaan äh, pelataan. Ja tota, tota. <coughs> mä en tiedä, onks tämä niinku tarpeeksi korkea vai pitäisikö tästä tehdä vielä korkeampi, ähm, koska niinku, niinku se voisi tehdä vieläkin korkeammaksi, mutta mä jotenkin koen, että se ei ehkä ole hyvä idea, että tästä tekee ihan järkyttävän korkeen. Ja tota, tota, tota. Mä nyt niinku yritän pohtia, että mitä tää saisi tehtyä, mutta se sit just, että niinku ää, tästä ei varmaan mitään super niinku juttui enää tähän niinku ylös asti tarvi tehdä, että on jo nyt mun mielestä ihan ok, joten, joten me ei tarvi niinku sen enempää miettiä sitä, että me saatais tässä jotenkin, jotenkin vielä upean näkönen, mutta sikahieno talo, kiitos erittäin paljon, ja tota niin, ehkä me tässä kohtaa täytellään vähän seiniä, koska mä tosiaan nyt olin hankkinut tätä off screenissä tätä tuota, to tosi paljon. Öö, onko sulla bone mealia? Kysytään, kysytään, onks sillä, sillä bone mealia, koska jos sillä on bone -meali, me saadaan lisää näitä ja sit mä saisin tehty vielä, vielä isomman jutun. Ja mitä se sanoo? Öö, lue mitä? Lue, mitä se haluat, että mä luen? Öö, Tota, hei siinä chestis lukee cheat, missä lukee cheat, what, mä en ymmärrä, mistä se selittää, mitä sä se selität, mä en ymmärrä, mitä sä se selität, uh, what. En mä, en mä, tajua, taju mitä toi selittää. Selittäkää te siellä chatissa, jos ymmärrätte mitä ihmettä Timantikisu selitti ää, tai yritti kertoa mulle, koska mä en ainakaan ymmärtänyt mitä se yritti mulle sanoa. Ja tota tota, katsotaas nyt. Mä halusin tästä näin sellaisen, että taisi olla niin jonkunnäköinen outo, niinku tällainen ikkuna. Mutta mä en tiedä saanko mä tästä oikein hienon näköistä ikkunaa, niin mä en tiedä sit kannattaako sitä ollenkaan tehdä sitten. Vai mitä? Niin mä luulen, että toi voi ihan ok. Ja tota, se missä pitäisi lukea chest, niin siinä lukee cheat. Okei, hämmentävää. Hämmentävää, hämmentävää, mutta tota noin, niin, no se onkin outo. Mä en edes tiedä, missä kohtaa pitäis lukea chesti, että et, tota noin. Niin. Säätän olla vähän tietämätön asioista, mutta ei se haittaa. Katsotaan, että tuon tulee yksi ikkuna. Joo, tuon tulee ikkuna. Sen jälkeen täällä, ee, meillä periaatteessa toi ikkuna olisi voinut jatkuu tänne asti, mutta ehkä me ei haluta niinku ihan hirveästi koko ajan vaan ikkunoita. Ja mikäkään ton äh, juttu on, onkohan toisella, mitä voidaan ottaa pois, on hyvä. Niin me saadaan sit toi laajattu tosiaan noin ja noin ja noin. Niin, too tulee sitten tuollainen kohta ja voisi olla yksi isompi ehkä, niin se olisi ihan kiva. Ja tota, tota. Sen nimi on cheat, sanoo kaikki. Okei, okay, okei, okay, katsotaan, katsotaan. Öö, aa, tuolla, okei, okay, cheat. Joo, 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 joo. Nyt mä tajusin selkeä, selkeä. Vai että cheat. Mä en tiedä vastasiko Timothy se että onks sillä bone mealia, mutta, mutta, mutta. Toivotaan, että sillä olisi, koska sitä me voitaisiin sitten käyttää. Ja jos sillä ei ole, niin. Öö, jos se haluu hakea, niin mä voin maksaa siitä vaikka yhden timantin tai jotain, mä en tiedä. Öö, koska sellaisia mä tosiaan tarveisin jonkun verrankin, mulla ei edelleenkään oo se sanoo, okei. Okay. Okei, okay, okei, okay, okei, okay. joo, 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 rauhoitu, en mä näin sen kyllä. Um, oispa merisuola sipsejä. Large cheat. Joo, jos ei laittaisi tota, niin lisää juttuja, niin sit se olisi varmaan iso cheat, mutta... Mutta toto, joo, katsotaan nyt, näin tulee tällaiset, joten siihen tulee tosiaan ikkunoita. Sitten katsotaan toihin ikkunoihin. Mä ajattelin, että mä voisin laittaa noin joko valkosella tai... No itse asiassa varmaan valkosella, joten mennään valkosella. Paitsi että mulla ei tosiaan sitä valkoista väriainetta ollut ja hirveästi, niin se ei ole mikään paras vaihtoehto, mutta sieltä tuli muutama. Kiitos, kiitos erittäin paljon. Kiitos todella paljon siitä, koska tuota mä tosiaan tarvin aika paljon, jos mä haluan tästä en, niin tehdä edes mitään, niin, tota... Uh koska mä tarvin sitä sit noin konkreetteihin. Mä miettisin, että mä tekisin tuon nyt johonkin asti valmiiksi ja sanoisin, että se on valmis. Ja sit myöhemmin, jos me halutaan, niin me voidaan laajentaa sitä vielä isommaksi ja tehdä siitä sit tota no niin parempia silleen. Puheluun puheluun haluttaisiin, että mä menen. En mä varmaan mene puheluun, koska, koska mä aina hypätän niin paljon, että, että sit mä veisin vaan toisten, toisille, jos kivaa sit ollenkaan. Niin. Niin tää on ihan ok tälleen. Laitetaan noin tollaset ikkunat ja tonne tulee vielä tuollainen ikkuna. Ja itse asiassa tonne voisi tulla vielä yksi. Tota noin, niin obsidian kerros, jos mä tietäisin missä mun obsidianit on Katsotaan, onko tuolla obsidiani, onko tuolla obsidiani, ei Onko ne mun arvoesineissä, ei, okei, okay. missä missäkään ne sit on tuolla, ei Tuolla, hetkoneen tuolla, joo, no niin, hyvä, löytyhän ne Niitä on niin sairaasti, niin sitä varten mä tosiaan käytän obsidiani tällä hetkellä, jos joku Joku kyselee, että mitä varten mä käytän niitä, niin se johtuu täysin siitä Ja tota, katsotaan sitten, tänne tulee tosiaan sitten vielä tällainen syy Systeemi, hupsista, noni. Ainut ongelma tässä Obsidianissa on että jos mä sen, niin sit siinä menee aina kiva aika hakata se, mutta... No mutta eikään toi nyt ollut, ah, taas meni väärään kohtaan, niin, niin ihan ok, näin, niin otetaan toi tosta pois tosiaan, please meni oikeesti pois, yes, mahtavaa, niin mä miettisin, että mä voisin nyt tehdä tohon kohtaan nyt sen kattoon varmaan niinku päätöksen, et siihen tulee sitten tota varmaan obsidian jopa päälle seuraavaksi, ja sit mä voisin jättää tän itse asiassa jopa tälleen matalammaksi, se voisi olla oikeastaan aika hyvä idea. Eli tehdään tää nyt tällainen. Itse asiassa tää voisi tulla sellainen oikeasti iso ikkuna. Että tehdään tää sille näin, näin, näin. Ja sitten sen jälkeen uh, mennäänkö me vielä yksi korkeammalle. Ja tehdään tällä tavalla. Ja sitten tällä tavalla. Näin, näin, näin. Ja noin, niin toi olisi nyt niinku sellainen oikeasti iso, iso valtava ikkuna. Niin me saadais tää nyt niinku vähän niinku päätökseen, niin se olisi hyvä. Hankin sulle bone jos pääsen puheluun. Aijaa, en mä sit tarvi bone En mä ikävä kyllä nyt halua puheluun porukkaa. Nyt tässä kohtaa, joten, joten tota noin, niin sille nyt ei voi sit mitään. Otetaan toi tosta noin. Ja sitten laitan laitetaan tänne vielä. Hmm. Mä tosta jotenkin tollasen niinku... Miten se on sanoisi? Tuolla on se vähän abstrakti, onko se oikea sana, niin se olisi sellainen, mitä mä haluan tästä tehdä. Sellaisen coolin tolleen, sen jälkeen vaikka öö, tuohon kohtaan, tohon kohtaan ja noin. Niin olisiko toisit ok, niin mennään tolla ja sen jälkeen laitetaan siihen tosiaan nämä lasit. Niin katsotaan sitten vaikka ulkoa päin, että näyttääkö se yhtään järkevältä vai onko se ihan tyhmän näköinen. Eli laitetaan tuolla noin tolla tavalla, tosta noin, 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 noin. Ja tämä muuten helpottaa myös lasien asettamista, kun laittaa tolleen. Joten se on hyvä juttu. Ja mun loppu sit lasit näköjään. Joten mennään sake sitten lisää sitä nytten. Ja tota, tota, kisupueluun, please! En mä, en mä, sorry, en mä nyt, en mä nyt, tota, ei tarvi jankata siitä sen enempää sitten. Mä en tiedä, miksi mä luen sitten noita kommentteja, jos tota, niin mä en halua, että jankata siitä, mutta mä yritän olla lukematta, niin ehkä se olisi selkein sillä. Ja tota, tosiaan mä kyllä aion varmaan jossain kohtaa vielä tehdä tosta tosiaan isomman tosta rakennuksesta, mutta nyt mä haluan sen ihan vaan valmiiksi, niin kuin mä oon tässä näin sanonut jo pari kertaa. Joten tota noin, niin laitetaan tästä näin nyt streamaan, jos joku ei taju slinkon, slink, slinkon live Valla. Noin, nyt se tietää, nyt se tietää. Öö, ja noin piti muuttaa. Itse asiassa mulla on tässä näin onneksi crafting table, niin saadaan muutettu ne tosta noin. Ja mennään viemään ne tonne ylös. Mä voisin tehdä toki tässä alhaalla nyt on niinku juttuja siinä aikana, kun mulla, mä oon näin alhaalla vielä, mutta, mutta tänne ylös itse asiassa aika lyhyt matka loppujen lopuksi on. Et tästä ei hirveän korkea nyt sit loppujen lopuksi varmaan tullutkaan tästä talosta, mutta tosiaan kyllä sitä saa sitten myöhemmin lainettua. Ja tota noin, niin joo, ihan ok, mutta oot ihan tilannut slinko, niin niinpä, hyvä kysymys, hyvä kysymys. Öön, Joten, joten katsotaan. Nyt mä saatiin toi tehtyä. Milloin tulee Murder Mystery? Mä en tiedä milloin seuraavaksi tulee tota, niin, äh, sellaisia tota, minipelistriimejä, mutta eikä niitäkin tässä jossain kohtaa tuu. Ja katsotaan sitten, onko me nyt eri korkeudella kuin toi on. Okei. Okay. Eli me mennään tästä näin tälleen, mennään tästä näin näin. Mä voisin tehdä tänne jonkun sellaisen vielä korkean niin kuin ikkuna, mikä sellasta sellaista lasia, mutta ehkä toi on nyt ihan ok. Aina niin ikkuna on aina lasia, joten joo. Öm. don't know any name Öö, katsotaan sitten. Sitten sitten. Toi on nyt valmis varmaan. Siinä mä voisin tehdä nyt tosiaan jonkunnäköisen katon, mitä mä en vielä tiedä millainen se tulee olemaan. Ja sitten mä teen tosiaan tähän näin nytten niin tyyliin tälleen. Mennään tästä ylös. Niin tehdään tähän näin itse asiassa. Nyt mä keksin sen. Öö, laitetaan toi vielä noin. Niin toi tulee tosiaan tähän näin. Ja mä en tiedä tästä blogista Ja mä en itse asiassa tiedä tosta koko jutusta, että onko toi niinku, voiko toi siirtää yksi tonne. Päin, mutta en mä usko jotenkin. Mutta toi olisi järkevä siinä mielessä, että siinä me voitaisiin tehdä toi musta osa siihen, mikä itse asiassa näyttäisi varmasti hienolta. Eli toisin sanoen, mennään tänne, näin, niin mä näytän teille, mitä me tehdään. Ei tullut ilmoitusta, voi ikävä jos se ei ilmoitusta tullut, uh, mutta onneksi sä kuitenkin löysit tänne. Jos vaan muistatte, että aina kello 16 aloitetaan arkisin, niin sillä pääsee jo aika pitkälle. Ja tota, tota. Kautaas nyt, näyttääks toi hyvältä vai ei. Eli täältä katsottuna. Toi ikkuna näyttää mun mielestä aika kivalta. Joo, kyllä näyttää. Mutta mä en tiedä, miksi tuolla on joku reikä, tuolla on yksi yksittäinen reikä. Sen voisi vielä peittää, niin sit se olisi ok. Ja kautaas missä kohtaa se oli, olikaan. Se oli täällä. Tossa. Miksi sulla on siinä kolo? Noin, pois sitten peitetään se. Ja tuota, mistä Slinkon nimi tulee? Sitä mä en itse asiassa en, en, tota, se, vaan, se vaan, mä oon vaan kehittänyt sen, se vaan on. Et ei se ole mikään, se ei oo tullut mistään, vaan se vaan, se vaan on. Pitäis keksiä sille joku hauska tarina. Jos keksit joku hauskan tarina, mistä se tulee, niin kertokaa ihmeessä mulle. Niin mä voisin vastata aina silleen, kun tota, niin multa sitä seuraavan kerran kysytään. Ja katsotaan sitten, tosiaan nytten... Uh, Mä en tiedä, haluanko mä tehdä tänne sellaisen jonkunnäköisen kattoikkunasysteemin, että se tulisi tälleen samalla tavalla, tai jopa silleen, että se menisi äh, tälleen. Ja tota noin, niin sit mä tekisin tosiaan tän osan, niin tää tulee nyt tohon kohtaan näin. Ja sama juttu, vapaa, tänne näin, näin, näin ja näin. Niin toivois olla ihan ok. Ja tota, katsotaan, miksi tulee mun viestejä. Kyllä mä yritän lukea, mutta heitä on niin paljon siellä niin, että ei mä ehdi lukemaan kaikkien viestejä. Ikävä kyllä, pahoittelut siitä tosiaan. Ähm, ja katsotaan. Tää menee nyt epätasaisesti, joten ehkä me laitetaan tää nyt hmm, umpinaiseksi. Mä luulen, että me laitetaan umpinaiseksi. Eikö se ole ihan järkevä? järkevä idea? Voitte kertoa oman mielipiteeni. Me voidaan se avata sitten, jos olisitte halunnut, että se olisi ollut avonainen. Ja totta, tota tota. Öö, paitsi, pitikö se mennä yksi tonne päin? Hmm. Hetkonen, hetkonen, hetkonen. Öö, pitikään se mennä yksi tonne päin. Eikö pitänyt olla rokettia? Ei tänään tarvinnut olla rokettia, mutta mutta, mutta, katsotaan nytten. Op, oi, vitsi, mä säikäni. Vitsi, mä säikäni, mä tipuin vahingossa. Mun piti mennä tuonne tonne ylemmäs. Katsotaan, tää on niin vaikea, että päästä tonne ylös, koska sit menee liian ylös ja sit seuraavaksi mä oon liian alhaalla ja sit itketään ja sit on taas ikävä olla ja tosta päästään, yes. Mahtavaa, niin katsotaan sitten uh, tosta, laitetaan näin, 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 ja sen jälkeen mä laitan tästä kohtaa tosiaan tämän tällä tavalla, Noin, ja nyt tosiaan se kysymys kuului, että laitoinko mä sen nyt tähän asti vai tohon asti? Koska nyt en tosi, jos mä otan tästä pois tän, niin sit se voisi olla ihan ok mennä tähän asti, Ja, ja sitten tähän tulisi niinku tällainen vielä yksi kerros ylöspäin, mutta mutta mä en itse asiassa kyllä halua tähän yhtään korkeampaan enää tätä, joten, joten se, kyllä, se, kyllä, pitää ottaa siinä tapauksessa pois tällä tavalla. Ja katsotaan nyt, me voidaan tehdä siis tohon vielä toinen, toinen kerros. Ja mä luulen, että meidän pitää kyllä laittaa se tähän asti. Ja sen jälkeen siirtää toi yksi tonne päin. Varmaan. Mä luulen, että se olisi sellainen juttu. Ja itse asiassa, jos mä haluan, niin mä voin siirtää tätä tänne päin vielä yhden, niin sit se voisi olla ihan järkevänä. Joten tehdään silleen, tehdään silleen, tehdään silleen. Äh, tässä kohtaa olisi kiva käydä nukkumassa. Mä en tiedä itse asiassa, missä timantikin suon, onkohan se nukkumassa. Mä jotenkin luulen, että ei, mutta se voi lokata pois, jos se äh, haluaisi, että nopea yö ohi. Kö? Äh, yö, ohi, ohi. Kysymysmerkki. Katsotaan, miten käy. Jos äh, se. Hyppäis pois. Hyppää pois. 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 Sit takas. Katsotaan, katsotaan, jos se suostuu tähän. Jos ei se suostu, niin sitten ei voi mitään, mutta... Ähm, katsotaan. Katsotaan, katsotaan. En hanki sulle bone päivällä. Aivan. No, voi vitsit. Mulla vaan... Okei, okay, totta. Totta, totta, mut kun sit mul tulee tänne yrkkejä ja sit mua pelottaa ja... No joo, ei kai sille voi mitään. Ei kai sille voi mitään. Öö, joten laitetaan toi tohon noin, ja laitetaan toi tohon noin, niin tänne ei ehkä niin paljon örkkejä sitten synny, mutta ihan hyvä pointti oli kyllä. Oho, ups, aiku, niin toi. toi on nyt sitä varten mä voin pomppia tästä tänne, ja katsotaan sitten toi pois, ja wopaa, tänne päästään ja ainetaan nää pois, ja tota, tota tota kertokaa mitä teillä menee. Jne, jne, mulla menee hyvin tällä hetkellä. Paitsi että täällä voi tulla pelottavia tyyppejä vastaan, niin ei ihan super hyvin mene, mutta ihan tarpeeksi hyvin. Joten vapaa. Tosta noin. Uh, mä taistelen täällä yhdellä HP. No niin, kannatte, kannatte, Todellakin. Se oli hyvä, hyvä idea, että tota uh, jäädään tänne näin taistelemaan, tai se on taistelemassa jossain siis. Ja ja, ja, ja. Ö, nyt mä voisin periaatteessa itse silleen, jos mä haluaisin. Niin nytten toi toimii ö, taas se juttu, että siinä olisi joka toinen tälle. Joten ehkä mä teen se. Ja tota, sain bännit motimaahan. Voi ei, ikävä kuulla. Ikävä kuulla, mutta se on ihan tollasta, Jos haluat, niin voit mennä pelaamaan Slinkcraftiin. Kokeile, jos siellä tota, niin onni niin olisi parempi, että et saisi bännejä. kerrot toki, mitä teit, miksi sait Ehkä ei kannata rikkoa öö, sääntöjä, niin sitten ei saa vännejä, näin mä ainakin luulisin. vitsit, aina pitää painaa välilyöntiä sit, jos tota niin jos on tippumassa, jotta sitten tosiaan ei kuole kokonaan. huhu -huh. Huhu, oli taas lähellä, lähellä kuolemat. Ja toi on kyllä oikeasti ihan nätti talo. Tykkään, tykkään itse kanssa aika paljon. Ja tota, ähm, katsotaas nytten. nyt, täältä näin mennään. Joku kysyy taas, miten pääsee mun luokseen. Jos painaa ykköstä, ykköstä jatkuvasti, niin sillä pitäisi päästä. Vai onko se F1? Jopa kumpaa, kokeile molempiin, niin jommalkummal pitäisi päästä. Ja mä ajattelin, että mä tekisin tällaisen katon. Mutta mä en tiedä, onko se nyt tähän kohtaan itse asiassa, vai onko se vielä yksi tonne päin, koska... Nyt jos mä teen tähän näin, niin sit siinä tulee sellainen ongelma, että toi kerroksen yksi osa saattaa olla vähän iso, joten katsotaan tehdä tolleen. Ja tota, millä oli tänään lanit koulussa. Cool, nätti, nätti, nätti. Ihan vaan lanit vai, mutta mut silti varmasti oli kiva, toivottavasti oli kiva ainakin. Etkä se muuten sitä olisi kertonut, että oli lanit, jos ei ollut kivaa, joten uskoisin, että sitten oli. Oli ihan kiva, hyvä, hyvä juttu, hyvä juttu. Um, Totta, tota, mitäs muille? Mitäs muille kuuluu? Ootko raidannut ton monumentin? Öö, mun mielestä mä kävin niinku hakkaamassa siellä ne, tota noin niin, ne tyypit. Ne, ne tyypit, kyllä te tiettä, kenestä mä puhun. Öö, koska et ne ei sitten kiusaa meitä. Ja jos tähän nyt tulisi tällainen, niin miten mä tuun tekemään tämän sitten, että se ei olisi niin vaikea. Tästä itse asiassa voi yhä tippua, joten okei, okay, se on ihan fine. Eli hupsista ei tota, vaan laitetaan sitten siinä tapauksessa, opa, laitetaan tätä näin, niin tää on varmaan ok. Me voidaan tehdä tonne, jos me halutaan, niin sellainen hieno, äh, niinku, Niinku niinku, juttu, <laughs> juttu hyvin, hyvin menee, mutta mä en tiedä haluuks mä laittaa siihen sellaista, öö, vai tuleeko toi ihan toiseen kohtaan, mutta, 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 katsotaan, toi on jo ok, tässä on nyt näköjään vielä kolme meillä talossa, muutamassa paikassa on vielä aukkoja, mutta tää niinku etenee aika hyvin, ja nyt mulla ei enää sit mitään reittiä, mitä mä pääsen tonne ylös, se on ongelma, mä voisin tehdä tähän sellaisen kivan reitin itse asiassa jopa silleen, että se menisi tästä kohtaa, niin niin sit mulla on tämmönen kiva saala reitti, voi vitsit kun tippuu koko ajan. Mä en ymmärrä, miten voi olla niin vaikeeta pysyä niinku... Pysyä niinku tota noin niin... Ää, ylhäällä tai silleen. Se tuntuu olevan todella vaikeeta, joten... Joten ei kai siinä. Oi, mä yritän lukea chattiin sama aikaan, kun mä kierrän näitä portaita, mutta ei se onnistu ollenkaan. Mun pitää kiertää nää ekaksi sit vasta. Sit vasta lukea chattiin. Eli täältä näin, no niin, tosta noin, tosta noin. Jees, mahtavaa, no niin. Jes, jes, jes. Sitten jatketaan tää valmiiksi ja katsotaan sitten miltä se näyttää. Mä en tiedä miksi mä käytin nyt tätä. Mun olisi itse asiassa pitänyt käyttää, jos mä olisin ollut järkevä, niin mä olisin käyttänyt sitä samaa, mitä mä käytin tuolla. Joten mä voisin ottaa tän pois. Kertokaa, mitä mieltä itse ootte nytten. Mä voitais käydä lentämässä ja katsomassa just kun mä pääsin tänne, niin sitten ei toimi, että rämpää ykköstä. No sit sitä F1 rämpäämään, niin katkaas nyt tän. Nyt toi näyttää tollaselta. Ja äh, mennään täältä näin, tälleen. Niin, äh, onks toi nyt hyvä vai huono, että se on tollanen, tota noin, niin mielenkiintoinen. Öö, itse asiassa se on hyvä, ja jos oikein haluais olla niinku nerokas tyyppi, niin mä tekisin tästä sellaisen paikan, että tänne jopa vois päästä niinku tänne, tänne paikkaan. Voisiko se olla sellainen, mikä olisi järkevää? Tuolla on timanttikin sulla näköjään hiukan hankaluuksia ollut. Niin pitäisikö tehdä silleen? Se toki va vaatisi sit taas vähän niinku muokkaamista asioille, että ehkä se ei tarvi, tarvi ainakaan tässä kohtaa olla, mut voidaan tehdä jossain kohtaa. Jossain kohtaa sellainen. Pelaan itse samalla kun katsotaan, Toi on mahtavaa, toi on mahtavaa, teet sille. Mut tosiaan voi vitsit. Okei, okay, mut en mä enää tarvisi tosiaan varmaan konkreetti tässä kohtaa. Niitä mä voin tehdä jossain kohtaa lisää, mutta mutta tosiaan, katsotaan, mulla on täällä nyt tosiaan ton verran, me tarvitaan lasi seuraavaksi, ja sitä me sitten, sitten onneksi mulla on niitä ja tota noin, niin, tota, okei, okay. kaveri hei, kaveri hei, kaveri hei, kaveri hei, suut kamat, tota noin, niin meni tuolla, tota, juttu, hala, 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 tuolla noin on sun kamat, no niin, mes, Joo, just sinne, just sinne piti hypätä, joo, mahtavaa, pistäkää ihmeessä vaikka f chatti eikö se ole joku juttu? f chatti että siellä meni fail ja silleen. Moi voi, toi oli kyllä aikamoinen peili ja toivottavasti se nyt pääsee, tuolta se tulee kattoa, seuraavaksi tippuu jotenkin muualle, mutta kiso se hyvin se vetää, todellakin, todellakin tota todella hyvin se vetää, joten sieltä sit vaan, tota niin, ylös, ulos ja lenkille, tosiaan tota sinne pääsee, kun me, mä voin näyttää sille tietoa jos se ei osaa, mutta sieltä just tehtiin parvekkeelta, tie, ei tänne, äp, äp. ei, kaveri, seura, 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 seura tänne, ei, ka, ka, kaveri, hei, kaveri, hei, Kaveri hei, kaveri, hei, tänne näin, tänne näin. Ylös, tänne näin, tänne näin, tänne päin, tänne päin, tänne päin, tänne näin. Noin ja sitten sä pääset sieltä niin ja otat kaikki sun tavarat, no niin kanat jäi. Kanat jäi, kanat jäi. No niin, kuinka paljon sillä oli kanaa? Mä en tiedä tossa. Hopaa, ota kanaa. Ole hyvä. Noin, mahtavaa. Niin, nyt se selvisi. F, -f, -f. No niin, hyvä, mahtavaa. Mahtavaa, mahtavaa. Kunnon pöil. Öö, mä voisin tehdä tää kyllä sellaisen kiva ikkuna. Tästä voisi tulla nimittäin nättiin näköinen. Mä en tiedä, kuin iso mä haluaisin. sitten. Mä siitä, joo, mä teen sitten niin ison, kun siitä vaan pystyy. Eli tähän näin silleen. Cool, toi tosiaan nätti. Mä en tiedä, pitäis, mä tehdä yksi pienempi, mutta mennään nyt tässä kohtaa tuolla. Ja me voidaan kohta alkaa katsoa että miltä näyttää tämä paikka niin kuin, uh, vähän kauempaa. Toki mulla ei ole mitään paikkaa oikein, missä sitä näkee kauempaa, mutta no tästä näkee ihan hyvin. Uh, mä haluaisin tuo lisää jotain puu elementtiä. niin kuin huomaatte, tai en mä tiedä huomaatteko vai ette, mutta mun mielestä toi on tota noin, niin, hmm, vähän, vähän niin kuin, uh, tällä hetkellä sellainen, että siinä on liian paljon valkosta. Niin mä miettisin, että yksi vaihtoehto, minkä mä muuttaisin puuksi, joka olisi aika simppeli jopa muuttaa puuksi, olisi tää osa. Eli mä tekisin tähän kohtaan sellaisen tota no niin, pienen muutoksen, että mä otan nää pois, otan nää kanssa pois. Ja sen jälkeen mä muuttaisin tosiaan tota no niin, tohon noin niinku. Tän osan puuksi. Mä luulen, että se olisi ihan, ihan, loistava idea. Eli taas... Mä en tiedä, haluanko mä vielä tämänkin osan pois, mutta. Mutta nyt tässä tulee sitten. Ainut ongelma tässä tulee se, että tosiaan toi. Toi tota niin lattia pitää miettiä sit uusiksi. Ellei mä sitten lattia Tai anteeksi, että mä tekisin tästä sittenkin tota niin tällä samalla materiaalilla, kun mä tein lattia, niin silloin se toimisi ihan hyvin kanssa. Mutta uh, mä nyt tein jo tolle, joten mennään tällä. Ja tota, tee joku reuna kautta nurkka puulla. Jep, just tälle mä ajattelin, niin tuon nyt muutan puuksi. Ö, se on ja otetaan sitä. Ja tota niin mä sain paljon kaikkea coolia. Tiimanttikin sukulema tippu taas alas, joten... Joten kivat sulle, kivat sulle. Ja kiitos todella paljon muuten slimeista. Mä voisin näin nimittäin jossain vaiheessa alkaa käyttämään. Tehän jotain kuuli redstone-viritelmiä. Ja tota, Katsotaan sitten, otetaan sitten tosta noin tollasia Ja katsotaan mihin mä saan näitä käytettyä Ä, Tarviks mä vielä muutaman? No mä saan itse tuot noin tosiaan tehty kyllä lisää jos mä tarviin Ja, ja tota noin niin, joo Onko sulla silta, että sun pikissä pitäisi olla? Joo, on Ja siinä on mending Ja mun pitäisi jossain kohtaa korjata se Se alkaa olla nimittäin kohta aika mäsänä Joten sitä pitää tehdä Ä, Oisko kahta lankaa? On varmasti, juu Katsotaan, no mä etin sille, koska mä en tiedä tosiaan missä missä mulla on sellaista, niin tota noin, niin mä luulisin, että täällä jossain. Mm, mulla ei muuten varmaan oo kahta lankaa. Ei mulla on roskaa mukana. Öö, en mä usko, että mulla täällä on sellaisia. Tossa yksi, kaksi. Öö, tossa noin, ole hyvä. Sa mä en tiedä, saaks noista edes lankaa, mutta... No, ainakin Timantikin osaa testata nyt, että pystyykö noista tekemään lankaa. Öö, jos niistä ei pysty, niin se on surullista, mutta mä uskoisin, että kyllä siitä voi tehdä. Öö, tähän voisi tulla sitten joku ihme juttu, niinku tonne Peruspaikka, ja katsotaan noin, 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 niin tästä tulee nätti, tolla tavalla, joo, kyllä, loistavaa. Ja sen jälkeen itse asiassa tämä voisi olla niin, että kun tää laittaa tähän, niin Aa, mä en tiedä, onko tää sit liian vähän sit taas puuta, joo, se on varmaan liian vähän puuta, joten kyllä mun on pakko laittaa se tähän kohtaan myös. Noin, ja sitten laitetaan toi tosta noin ja toi tosta noin, niin siihen voisi tulla sitten valkosellakö? Katsotaan 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, just riittää tälleen. Niin tollanen varmaan. Oisko toi hyvä? Mitä mieltä ootte? Katsotaan. Oisko toi parempi jo mitä se on vai mitä? Mitä mielipiteitä teillä on tos? Taas kiso on aika hyvä tippumaan. On. Ton voisi toki laittaa sille että siinä ei olisi ollenkaan itse asiassa. Mä en tiedä onko mul tossakin siltä, on. Öö, niin tämän voisi muuttaa kyllä silleen, että siinä ei ollenkaan noin, niin, ikkunaa. Se voisi olla toinen vaihtoehto. Silloin mä tarvisin muutaman lisää. Itse asiassa yhden lisää riittää. Niin silloin mä tekisin sen tosiaan näin. Näin, näin ja näin. Näin. Ja sitten itse asiassa mä en oo tarvinnut sitä yhtä lisää, kun mä voin ottaa täältä nyt pois tolleen. ja muuttaa ton vielä tollaseksi. Noin. Niin toi ois yksi hyvä vaihtoehto. ehkä, et sinä ei ollenkaan mitään. Mä luulen, että se on parempi, että sinä ei oo mitään. Ainakin mä luulen, luulen näin ja hetkinen, mitä toi kaveri tekee. Hei, hei. Loppu se. Loppu se. Loppu se. Op, loppu, loppu, op. Mhm. Hop, moi viitsi mä tipuin. Moi vitsit, mä tipuin. Ai vitsit, mä tipuin. Shhh ei kerta kellekään, että voi katsotaan miltä näyttää nyt toi näyttää toi, meidän talo. Toi näyttää kyllä ihan, ihan hyvältä, ihan hyvältä nyt. Nyt varsinkin kun siihen tuli toi yksi osa vielä puuta, niin mun mielestä se tuo siihen ole sellaista kivaa tasapainoa, että, että se ei ole niin, etkö ne, mitä tapahtuu, ei ole niin, tota, niin valkoinen sitten, niin se on aika hyvä. Öö, joku kokonainen kylkipuusta vai no, silleen vai? Siis periaatteessa mä voisin tehdä sit, jos mä haluaisin, niin tänne vielä lisää puuta. Öö, mutta mä en tiedä, onko se tarpeellista. No siis mä voisin tehdä tästä itse asiassa. Mä en tiedä, mitä mulla käy, jos mä otan tosta tolleen ja laitan tohon kohtaan puuta. Että, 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 katsotaan nyt. Eli mennään tänne ylös. Niin mä voisin tehdä tän osan puusta. Hm, tonne jäi mun kaikki tavarat. Niin niin se voisi olla yksi vaihtoehto kansa, että mä tekisin tähän kohtaan sellaisen sisännyksen, missä olisi sitten puuta. Ja se itse asiassa voisi olla aika mielenkiintoinen. Viestit ei näy, voi ei ikä kuulla. Virveli paikalla joka tapauksessa. Tervetuloa Virvelille, mutta ikävä jos viestit ei näy, se on vähän kummallista. Kummallista, kummallista, mutta tuohon voisi tehdä niinku sellaisen puuelementin. Mä en tiedä, mä tehdä siitä sellaista, että se menee tonne asti, tänne asti, mutta mä voisin tehdä siitä ainakin sellaisen, mikä menee niinku nytten äh, tästä kohtaa. Katsotaan, ton verran varmaan tarvitaan neljä kertaa toi, niin se varmaan riittää. Niin sille että se menisi niinku tosta näin, ja sitten vielä tästä näin. Niin tällaisen mä voisin sitten ainakin tehdä. Ja sit mun pitää tehdä tästä sisäosasta kyllä sellainen tosiaan, että se valkoinen osa sitten peittää sen myös, jotta se ei näytä hassulta. Joten, joten joo, toi toimii. toimii toi erittäin loistavasti. Laitetaan noin. Niin sit mulla on tarpeeksi jo tota noin, ää, näitä juttuja. Toi nyt vähän suora toi ää, kyllä. Siihen pitäisi laittaa jotain. Kertokaa mitä teidän mielestä tuohon puuosioon pitäisi laittaa nytten kun, kun, me laitettiin se tolleen. Niin mikä siinä on sellainen mitä voi laittaa siihen. Ja niin laitetaan tonne noin striimaan. Ää, tota tota. Um, katsotaan, hetkonen, niin mä hukkasin. Het, hetkänne, tonne päin, okei. Okay. Huh, mä jo hetken luulin. Mä luin chattiin, niin mä en, mä en, en tiedä, minne suuntaan mä lensi enää, niin meni kujalle. Ja tota, sitten, uh, sorry Slink, mitä se teki. Mä en tiedä, mitä se teki, mutta joka tapauksessa. Toi on jo hyvä. Uh, koristeita, trapdooreja, okei, okay. uh, jotain muuta. Öö, onkin sun saarella, ei saa haittaa, ei saa haittaa, noin, se on ihan fine. Tossa on, mulla on, mulla on, mulla on tossa kalastuspaikka, jos haluat käyttää. Öö, tota noin, katsotaas, katsotaas, mä näytän sille, hei, hello! Hello, tuu tu täällä näin, täällä näin, täällä mulla on kalastuspaikka, ei, ei sitä kiinnosta, mulla on täällä näin, luck of the sea ja jne, jne, annetaan sille tää, katsotaan jos se haluaa lainata mun, mun super onkeen, niin se saa lainata sitä, niin, ää, nyt se vaan tuijottaa sitä, ei, ei se halua ottaa sitä, okei, okay, joo, no niin, kiitos. Kiitos mitä. Ah, mä sain. Hetkonen, mistä sä sanoit noita? Mistä sä sanoit tollasia? Öö, lasia. Joku sanoi, että lasia pitäisi laittaa siihen. Siis, tosta voisi tehdä periaatteessa sellaisen samanlaisen. Ei siitä saa tehty, kun se on niin pieni alue. Siitä olisi voinut tehdä sellaisen samanlaisen kuulin lasisysteemi, että siellä olisi laittanut kaikkea. Niin, tai sellaisen niinku hassun ikkunasysteemi, mutta koska, koska tossa ei tosiaan tarpeeksi tilaa, niin se ei varmaan onnistu. Ja tota, niin sitä me sitten ei voida tehdä. Hetkonen, Tää kaveri kalastaa kahdella jutulla on ihan nuolis, no sen mä huomaan. Miten niin ihan nuolis? Mä en tiedä mitä se tarkoittaa, että pitäisikö sillä olla niinku bovinnu, arroveita vai mitähän. Ei ainakaan näkynyt, joten se huijaa varmaan siinä tapauksessa. Ähm. Ja nyt katsotaan nämä kerrokset valmiiksi. Hetkonen, miten nyt tuolla on jossain välissä tollanen kohta? Hetkonen, mikä kohta sä luulet niinku olevas? Ja miksi, miks miks sä olet tässä kohtaa etkä yks sisempänä? Niin niin se on toinen hyvä kysymys. Miksi sä et ole yksi sisempänä alun perinkin? Ää, no mä voin laittaa sut yksi joka tapauksessa. Sitten mulla tulee vaan pienempi talo. <coughs> Surullista, mutta ei kai sille voi mitään. Mun on pakko tehdä se. Mun on pakko tehdä se. Hetko, no, ei ihan kun mä sinä tuolla creeperi. Ei kun se oli vaan, se oli vaan emeraldi. Unohtakaa. Mä oon vain haaranen creepereiden suhteen. Joten se on, se on toki juttu myös. Ja tota, Joo, toi on varmaan parempi tolleen, joten mennään sillä. Ja tota, tota, tota aika hämmentävää. Mikä on hämmentävää? Pistä puukohtaan keskelle valkoinen viiva. No siis, sit, siis mä miettisin just, että siihen voisi tehdä sellaisen valkoisen ikkunaviivan. Olisiko se yksi vaihtoehto? Katsotaan, me voidaan kokeilla sellaista. Ö, koska, koska miksi ei, niin silloin se tosiaan, silloin se olisi valkoinen viiva, kun se tekee, ei, mulla olisi ollut muuten ihan tarpeeksi näitäkin, mutta No, otettiin niitäkin lisää, niin silloin se tosiaan olisi ollut ihan nätin näköinen, mutta kokeillaan sellaista valkoinen viiva, eli siis tänne ylöspäin, mennään tästä näin, ja laitan tosta, 1, 2, 3, 4, Tolle, niin se voisi olla ok. Toki sen voisi tehdä vielä korkeammalle silleen, että se olisi korkeammalla, mutta en mä tarvista korkeammalle, joten en tee. Ja tota, tuohon kohtaan voisi tulla vielä iso ikkuna, koska miksi ei, eli tolleen, noin, ja sitten itse asiassa mulla pitäisi olla näitä valkoisia. Sillä ne mä saisin kattoikkunat laitettua. Katsotaan, onko mulla tarpeeksi yksi, kaksi, tuolla ei muuta ikkunoita. Katsotaan tuon kohtaan ja tuon kohtaan. Ja sitten äh, kolme ja neljä. Mä tarviin vielä yhden. Voi viitsit, just yhden sit tarviin. Voisin tehdä olla sen, mutta onko se vähän tyhmän näköinen? Kertokaa, jos teillä on. Teillä on mielipide, että olisiko se hienompi tolleen. Ja voisiko tän ottaa pois? Tän voi ottaa pois itse Mä en tiedä, onko se vaan hyvä juttu. Onko se vaan hyvä juttu, että sen ottaa pois, koska nyt se näyttää jotenkin vähän hassulta. Tuon voi ottaa, ei voi ottaa pois, joten kyllä se on pakko olla tälle, eikö se, eikö se pakko olla? Mä ainakin luulen. Toisu on saadaan hieno, kiitos, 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 kiitos. Äm, kisu sanoi, että sulle on lahja, cool. Mä en tiedä, onko ne sellaisia mistä mä tykkään vai sellaisia, mistä kisut tykkää. Vitsit, mä mokasin tonkin. koska jos ne on jotain, mistä kisut tykkää, niin siellähän on kaloja varmasti, vaikka ja kuinka paljon. Ja hei, mä tein muuten tutorialin tosiaan silloin Desihissistä. Ja siinä joku ko moni kommentoi, että ei, et, et sä et ota happea silloin, kun sulla on tuota, noin, tai et sä otat happea silloin, kun sulla on tollanen soul sandi. Ja mä kovin väitin vastaan, että ei pidä paikkaansa, että vaan magma blogista ottaa happea, mutta kyllä tästäkin ottaa happea. Mä en tiedä, mä en tie, mitä mä oon kuvitellut, että ei ota, ja onks joskus ollut, että ei ota, mut nyt ainakin nykyään ottaa, joten, joten se on ainakin sellainen juttu. Öö, mitä, mitä tuota, noin, niin... Nyt tiedätte. Täällä on kuulemma jotain lahjoja. Mitä täällä on? Öö, mä en näe mitään, mutta noin mä otan ainakin, koska niitä mä tarvii jossain kohtaa. Ja to tota to tota, tota tota, mä nimittäin ajattelin, mä vaan jossain kohtaa end ja menen endiin. Mulla on muutamia suunnitelmia, mulla on aika paljonkin itse suunnitelmia, mitä mä haluan tehdä tässä näin tota no, niin koko täällä paikassa. Öö, joten, joten kuulkaa, vaikka ja mitä on tulossa. Joten mä, mä on onnellinen siitä, että mulla on vihdoin niinku äh, ideoita. Mulla oli silloin, kun mä olin tuolla toisessa paikassa Derby'sä, niin mulla oli jotenkin loppu koko kaikki ideat ja se vaan tyhjensi kaikki invit. Öö, sainko ottaa ne? Arlit Oi vitsit, ja mä, luulin, että, mä luulin, että, ne oli niinku lahjat mulle, niinku sä äsken sano. Uh... Joo, okei, okay. mahtavaa, mahtavaa, mahtavaa nimittäin, me nimittäin meidän pitää tehdä jossain kohtaa juttuja Kuinka pystyt tekemään niin hienoja taloja? Kerro, mulla on kaksi tutoriaalia Talojen rakentamiseen liittyen Jos ette ole niitä nähnyt Kannattaa mennä mun pääkanavalle Ja sieltä äh, selailla vähän rullailla alaspäin Niin sieltä löytyy sellainen soittolista Missä on että kuinka rakentaa hienoja taloja Siellä on tosiaan äh, totanani, video Missä rakennetaan ihan perustaloa Ja siellä on myös sellainen missä rakennetaan modernia taloa Sekä mulla olisi tarkoitus tehdä tässä jossain Kohtaa myös tota noin, niin uudestaan tutoriaali osa kaksi siihen mun perustalon rakentamiseen. Nimittäin se alkaa olla vähän vanhentunutta tietoa, tai ei sinänsä vanhentunutta tietoa, mutta se oli silloin aika sellainen ö, yksinkertainen juttu. Ja se oli mun ensimmäinen tutoriaali sitä paitsi, että että tota niin se ehkä ei ollut ihan niin laadukas, vaikka se toki on yksi katsotuimmista videoista, niin ehkä se oli laadukas, mutta Mutta tota niin kuitenkin, mä haluaisin tehdä paremman siis toisin sanoen Ja tota, toi on näköinen, voisi tehdä vielä niinku yhden sisennyksen puusta, mutta sitten taas mul tulee hassu näköinen täältä sisältä siitä, jos mä teen Niin ehkä se on ihan ok, että se on nyt aika tyhjä tyhjä tällainen. Toki mä en tiedä mitä mulla on tossa kohtaa. Siinä mulla on just toi lasi, joten joo. Ei me siihen sitten aleta sitä tekemään. Mä voisin tehdä tosta yhä isomman, jos mä haluaisin, mutta sit se alkaa olla taas sama kokoinen kuin toi, niin sit se näyttää vähän oudolta ehkä. Ja tota, tota, tota. To, to. Kiitos kun kerroit. Ole hyvä, ole hyvä. Tosiasiat tosiaan sieltä etusivulta ymmärtääkseni, etusivulta kun rullailee alaspäin, niin pitäisi löytää aika nopeasti se video, jos tosiaan sitä haluaa käydä katsomassa. Siellä on jossain kohtaa tutoriaalit osio, niin sieltä sitten löytyy se tutoriaali itsessään. Ää, mennäänkö me tämän kanssa ihan tälleen vaan? 1, 2, 3, 4, 5 mulle vaan näitä ää, sinisiä tarpeeksi, joten ei ei me voida mennä tässä kohtaa ihan suoraan sillä. Ja mä miettisin, miksi mulla on tää yhä. Ai niin, mulla on yhä tää sen takia tollanen, koska tässä on tosiaan toi yksi pieni tollanen. Joten, joten joo, mutta toi on nätti kyllä tällä hetkellä. Joten me otetaan sit sinistä vielä kertaalleen täältä näin. Tosta noin tolla tavalla. Mä luulen, että mulla on jossain kyllä sitä vaalean sinistä väriä, tai ehkä lisää, mutta ei ollutkaan. Ja sitten tosiaan laitetaan tämä näin. Ja otetaan meille lasia jostain. Lasia, lasia, lasia. Tuolta noin. Ja katsotaan miten käy. Ja siis jos Timantikin sun haluaa jäädä tänne niin pidemmäksi aikaa, niin mä suosittelen, että se tekisi oman niin kuin, saaren tähän lähelle silleen. Se olisi kivan näköinen. Öö, joten jos sitä haluaa, niin se olisi hyvä idea. Milloin Minsuar streamii? streami varmaan Minsuarista ei ihan hirveästi tunni. Niin, öö, sitä ei kannata odotella. Onks nämä mun kaloi vai Timantikin sun kaloja? Mä luulen, että on mun kaloi. Onks nämä mun kaloja? Ka Kalioi, kaljo, ei. Joo, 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 Apä, ei, älä tipu, please. O oh, okei. Okay. Hyvä, eli mun ja siis toisin siis um, mut joo, toi jalka näyttää nyt kyllä erittäin, erittäin loistavalta. Ja aini niin, meidän piti hankkia se valkoinen kanssa jossain kohtaa, että meidän pitää sekin hankki. Uh, nää kaksi oli mun. Mitkä kaksi? Mitkä kaksi? Okei, okay. ei mitään haju. Ei mitään haju, mistä kahdesta se puhuu. Tee vesi, se sun talon Keskelle Se voisi olla yksi hyvä idea, mutta äh, siinä on sitten taas sellainen ongelma, että äh, jos mä teen talon keskelle, eli tähän kohtaan, äh, tähän kohtaan, tohon kohtaan johonkin, niin siinä tulee sellainen ongelma, että äh, sinun mun pitäisi tehdä siitä niinku kolme kertaa kolme koko jutusta, jotta se toimis kai. Vai pitääkö? Hetkonen, toi on muuten! Toi onkin muuten hauska kysymys ja siihen mulla ei ole suoraa vastausta. Me voitais kokeilla ja huviksi tehdä sellainen. Öö, äh, nimittäin, nimittäin se kai on mahdollista, että mä laittaisin sellaisen vesielementin, mikä tosiaan ei leviä, vaan se... Voi vitsi, mennä sinne tonne. Noin, ja sit se tohon noin, ja tohon noin. Niin, ähm, joo, toi on niin hyvä idea, että mun on pakko jopa kokeilla tota. Eli se toimis toisin sanoen silleen, että meillä tulisi tästä kohtaa, itse asiassa tosta kohtaa niinku toi. Ja öö, me voitaisiin laittaa siihen vesiämpäri, jonka jälkeen se ei pitäisi levitä, jolloin se menee tästä alas suoraan, jatkaa tänne alaspäin menemistä. Ja öö, sit se menisi tosta kohtaa. Se menee kyllä vähän tyhmän kohtaan. Muuten se olisi hyvä, mutta se tulee hassuun kohtaan. Öö, toki sen voi tehdä sille, että se sitten jää tähän johonkin ylemmäs. Öö, jolloin se voisi olla kans kiva, mutta, uh, mutta, mutta, no kokeillaan joka tapauksessa, miltä se näyttäisi, eli tehdään näin, ja sen jälkeen laitetaan tänne näin tosiaan nytten uh, tollasta, jotta ei siitä tosiaan pääse niinku roskaamaan ketään mitään, ja katsotaan sitten, ei vitsi mä päästä pois muuten, ah, uh, please päästäkää pois, päästäkää pois, uh -huh -huh. okei, okay, uh, tota, Eh, kyllä mä päästään, noin pääsin, jes mahtavaa, Mahtavaa, mahtavaa. Öö, streamaan. Itse asiassa mulla on tossa varmaan sille tälle. App ei ollutkaan. Ei ollutkaan. Streamaan noin. Uh, niin, niin tosiaan tuolla tavalla, niin sen jälkeen uh, haetaan yksi sandi jostain. missä sä oot? Mä veikkaisin, että se pitäisi olla täällä punaisessa chestissä, jos mä olisin järkevä Joo, hyvin. Aa, oh, intuitiivisesti hankittiin sellainen. Kertokaa, jos tiedätte, mitä intuitiivisuus tarkoittaa. Jos ette tiedä, niin kysykää, että mitä se tarkoittaa. Niin sit seuraavalla kerralla te ehkä tiedätte. Uh, ja tota, katsotaan sitten. Otaas nää. Voice, noin. Ja laitetaan ne sittenkin yksi ylemmäs ää, tästä. Hetkoneen, hetkoneen. Nyt tulikin ongelma. Nyt tulikin ongelma. tähän kohtaan, tähän kohtaan ja tohon kohtaan. Ja sitten sen jälkeen tulee tää. Öö, tohon kohtaan. Ei ku! mitä? Ah, oh, mä tajusin, mä just tajusin, miksi tää ei tule toimimaan. Mä en tiedä, sanoisiko kukaan mitään, mutta, mutta mä, mä tajusin, miksi tää ei toimi. Siis tää toimii siihen asti ehkä, että, että no, niin mä menen tänne näin. Ja kuka tietää, miksi tää ei toimi? Veikkauksia, miksi tää ei toimi? Kertokaa, kertokaa, kertokaa. Niin, tää toimii silleen, että mä laitan tähän kohtaan tän. Noin, ja se tipu tonne noin. Niin, se on tällainen cool vesielementti, mihin mä voin mennä. Mutta, katsotaan, sanoo kuka mitä. tässä piti tulla siis hissi ylös. Niin osaisko kukaan sanoa, miksi se ei toimi? Mitä in, inktiivisuus tarkoittaa? Intuitiivisuus, intui, it, intuiteetti on sellainen, niin kuin tässä on pari kalaa. Raakaa fisu kala, cool. Intuitiivisuus on siis sellainen asia, mitä sä teet niin kuin sun vaiston varassa. Olisiko se oikea sana? Mä luulen, että se on oikea sana. Jos joku haluaa selittää paremmin, niin kertokaa vaan. Mutta joo, siis vesi ei valu minnekään ongelmallisesti, mutta niin, jos, siis mun pitää tehdä tästä, hetkinen, mulla on sitä paitsi väärä kohta toi koko juttu, älä jaksa, mä laitoin, äh, taas täällä on tällainen ongelma. Niin, niin kuitenkin, joka tapauksessa, äm, siinä on se ongelma, että toi pitää olla full blokkeja, jotta siitä pääsee edes ylös. Öö, vesi ei oo saataa, siihen pitää laittaa kelpeä. Niin, just se, just tää juttu. Eli siis mä voin tehdä tästä sellaisen, mä pääsin tälleen yleensä, mutta tää on vähän, vähän tylsä hissi. Niin siinä tulee siis ongelmaksi se, että öö, mä en voi tehdä siitä sitä full blocki tai solid vettä, niin sit mun pitää laittaa siihen seinä. Niin se oli se, se, oli se syy. Telasit on veden ympärille, se olisi koriste. Öö. Joo, mutta sit se alkaa olla mun mielestä liian leivä, se ei ole hyvä idea, koska mulla on tällä hetkellä aika vähän täällä loppujen lopuksi tilaa, elintilaa. Tähänkin tulee itse asiassa jotain coolia. Mä luulen, että mä laitan tähän niinku tälleen ja siihen tulee sitten jonkun näköinen aita, koska mä en halua ehkä, että menee tänne asti. Tai miksi se menisi? Mm, toi voi mennä kyllä tonne asti, toi on ihan hyvä itse asiassa. Sit kun se on tällainen block, niin se ei haittaa mitään. Ja tota, haluuks leipää? En mä halua leipää, mulla on tota muuta, muuta, roskaa tällä hetkellä, niin se on ihan hyvä. Öö, voitko striimata 18.00? En striimaa ikävä kyllä 18.00 asti, mutta mä yleensä aina streamin jälkeen jatkoille noiden jäsenten kanssa, jos haluu liittyä jäseneksi, se on mahdollista tosiaan, siinä on se liitynopula, niin öö, tosiaan öö, tota, tota, se, se että liittyjäseneksi jäseneksi, pääsee sinne jatkoille, missä mä sit oon ehkä Ehkä vähän pidempään. Ja tota, katsotaan nyt, onko mulla to, puolella mulla on tolleen, niin miksei mulla olisi tollakin puolella itse asiassa sit silleen, että se niinku jatkuisi tänne päin. No katsotaan. Katsotaan nyt, että miltä koko juttu näyttää. Eli täältä kun lennetään, niin toi aika monimutkaiselta ja nätiltä. Joten se on hyvä juttu. Uh, katsotaan tosta noin. Ja katsotaan. Wii, Okei, okay, se on hieno. Se on hieno. Ja katsotaan sitten täällä näin. Kaikki hieno, Kaikki hienoa. Jes, mahtavaa. Uh, tota voisi leventää periaatteessa hienommaksi, mutta annetaan olla tolleen. Ja mulla oli tuolla yksi ikkuna, mikä piti tehdä, jonka jälkeen mulla taitaa olla koko talo niinku... Öö, sisustusta vaille valmis, joka on aika yllärihma. Jotenkin oletin, että tässä tulee silleen, että taas tulee hirveä kiire teitäks me tekemään, mutta vaikuttaisi siltä, milloin pidempi striimi? Öö, sitten kun tulee 20 000 tilaajaa täyteen, niin sitten öö, siinä tulevana viikonloppuna, no ei siis täsmälleen sillä, siinä viikonloppuna, mutta siinä jossain kohtaa tota, niin tulevaisuudessa sitten tulee 20 tunnin striimi 20 000 tilaajan kunniaksi. Joten jos et jostain tilannut kanavaa, kannattaa se tehdä nytten, koska sitten tosiaan saattaa olla, että se tota noin, tilaajastriimi tulee jossain kohtaa. Ei tilaajastriimi kukaan, niin, no siis spesso joka tapauksessa. Ja to tota tota. Nyt mä miettisin, että mun pitäisi varmaan täyttää nämä kaikki ö, tällaiset koat tollasella, jotta sitten tässä olisi niinku vähän järkevämmä olonen tää paikka, koska muuta se näyttää oudolta. Eli tehdään esimerkiksi tolleen. Ja äh, sen jälkeen tästä tosiaan pääsee tähän, niin mä en tiedä pitäisikö mulla olla tässäkin tolleen, pitäisikö se olla tolleen. Kertokaa, kertokaa mitä mieltä ootte, että nämä ainakin kaikki muut tälleen sisempänä, joten joo, mä uskoisin, että se pitäisi olla tolla tavalla kaikki. Joten siinä me tehdään kaikki sillä tavalla, onks tässä portaat, Tos on portaat, mutta muualla ei ole. Niin sekin on vähän hassu, että osassa on ja osassa ei ole, mutta. Mutta toi nyt jo ok, ja sen jälkeen mä haluaisin tehdä tähän tosiaan äh, sellaisen kohdan, että tulee tälleen, niin tää menee tästä hyvin, joo, parempi tolleen, hyvä, mahtavaa, että, että ootte sitä mieltä. Ja tähän kohtaa voisi tulla tällainen, näinkö, joo. Ja sit se kääntyisi niinku tänne tolleen hauskasti, joten se olisi jo ok, paitsi että ei tässä ei enää tarvi olla, tässä siinä enää tarvi olla tuollaista, vai tarvisko tässäkin olla vielä kuitenkin tällainen systeemi, niinku näin. Ja sit sen jälkeen olla silleen, että siihen tulee aita tai jotain, niin se voisi olla ihan ok. Systeemi. Tohon tulisi tollanen, tohon voi laittaa vielä yhden Ja tohon noin sama juttu, että se tulee ainakin tohon ja tohon. Ja äh, tohon noin, näin. Niin mä yritän siis saada nyt vaan nämä kaikki piiloon, kaikki turhat lattian alaosat. Ja äh, nyt niin mä en tiedä miten tää kohta. Tästä mä halusin, että tää on tällainen avoin, mutta sit sit tulee helposti tosi äh, tällainen outo, niin sit se on. Sit se on vaikeeta, mutta miksi tuol on dirty? Miksi tuolla on dirty? Missä dirti vai? Ää, ei tää ei oo dirty ainakaan, mä en tiedä mistä sä puhut. Mutta täällä on tosiaan, koska se seinä on tehty tosta, niin se on sitä varten taas tummempaa. Ja tota, onko se niin nuori? Jep, Oo. Oh, hirveen hirveän nuori. Täällä on dirty. Hetko, niin miksi täällä on dirty? What? Hetkonen! Onks mä jotenkin... Mitä? Käydässä kurkkaamassa tätä se, se, se reunaa, Et mitä mä oon tehnyt tähän näin. En mä oo tehnyt tää niinku mun mielestä mitään muutoksia, mutta siinä on silti jostain dirtti, joten... Joten, okei, okay. meillä on niinku, meillä on sittenkin laajempi tämä alue, mitä mä kuvittelin, joten se on ainakin positiivinen asia. Ja täällä sataa, päästetäänkö me nukkumaan? Mulla ei muuten ole sänky missään, jos mä nyt kuolen, niin tietysti mitä käy aika surkeasti. Uh, eli katsotaan, ei, ei pystytä tekemään tällaista. Ja tota... Uh, niin, toinenkin hyvä kysymys, että mitä varten mulla on tolle. Oops. Oh, uh, tai että mulla oli joo, mä oon tätä laajentanut silleen, että sit se on näköjään jäänyt, jäänyt nyt tekemättä se sisäosa siellä. Joten hyvä, että joku huomasi sen. Ja tota, tota, tinkö joskus video on? en tiedä, en tiedä. Um, mutta nyt pitäisi päättää, että onks toi alakerta vai yläkerta, kumpi kerros toi on, onks toi alempaa kerrosta vielä vai ylempää kerrosta, koska. Koska tää on niinku sellainen hauska, että tässä on niinku osa kerroksista, tai kerroksista kerrokset on jotenkin tosi outoja tällä hetkellä, mutta se oli niinku tarkoitus, että siitä tulisi vähän outo, mutta ehkä ei ihan näin outo, niin ehkä se on niinku ylempää kerrosta, mä luulen. Ja mä otan noin pois, paitsi et en mä voi ottaa niitä pois, mutta pakko ottaa, mä tuun sen sitten jossain kohtaa korjaamaan. pystytäänkö me nyt korjaamaan se, mulle ei ole kiveä mukana, niin käydään hakemassa sellaista. Ja katsotaan, että mistä sellaista löytyisi tuolta. Muutamia, ei me nyt paljon tarvita, mutta eiköhän toi riitä. Siihen me saadaan toi paikattua silleen, että se sitten näyttäisi oikealta. Öö, paitsi että se sit just, että mites, mites mitkä kaikki kohdat pitää laittaa Hetkinen, ei sinne, ei sinne, kun tohon kohtaan. Niin, katsotaan nyt tästä mennään alaspäin. Ja katsotaan! Ai ai, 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 ai. Pö, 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 pö. ei ollut tarkoesti. Voi vitsit, no niin, tuus vesi sieltä sitten, niin mä pääsen ylös. <laughs> Ah, voi vitsit, onpa hidas. No okei, okay, mä menen sit ylös tästä ihan toista reittiä. Ah, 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 ah. Vitsit, tää on vaikeaa aina lähteä lentoon. Mun mielestä on tosi vaikea lähteä lentoon vedestä. Mutta noin, katsotaan nytten. Niin pari kohtaa piti paikata tosiaan, joten mennään täältä näin. Vaattelut, että tää sataa, mutta se on ikävä. Ikävä vaan juttu, millä ei voi mitään. Ja katsotaan noin. Op! Noin, hyvä, mahtavaa. Ja no niin, mennään, mennään ylöspäin ja laitetaan sitten tosiaan tuohon noin. Muutama koota juttu ja sano jotain hauskaa. Ai minä vai? Minä jotain hauskaa. En mä osaa sanoa mitään hauskaa. Mä en oo hauska ihminen, joten en voi sanoa hauskaa. Kertokaa toki, jos olette eri mieltä asiasta, että on hauska. Noi, okei, okay. mä näin, että siellä oli vielä ongelma ongelmakohta, mitä mä en tiedä, Saanko mä tästä mä niin mutta katsotaan. Katsotaan saanko mä tonne asetettu äh, tuohon kohtaan. Joo sain. Hyvä. Joten se on hyvä juttu. Ja ai nimeet siellä jotain outoa juttuja. Mä en tiedä mitä se tekee mutta... Mutta, mutta, katsotaan sitten. Onks tää nyt ok, jos mä laitan tuolla tollasen? Mä luulen, että se on nyt ok, joten mennään tolla. Laittakaa jotain hauskaa kommenttia, laittakaa joku hauska juttu, jos pitää sanoa jotain hauskaa, niin te voitte, te voitte auttaa tässä hommassa, niin sit timanttikin saa jotain hauskaa itselleen jonnekin, mä en tiedä minne, mutta sanokaa jotain hauskaa, mitä mun pitää sanoa. Se olisi, siis katsotaan. katsotaan, tuleeko se, mitä hauskaa kommentteja. Puhu haaste, puhu minuutin ajan typerällä äänellä. Ei, ei, nyt aleta, ei nyt aleta mitään haasteita tekemään, mutta tuota, jossain kohtaa voidaan kokeilla tämän tuollaista. Koko striimi sellaista, sellaista kimeetä silleen. Moi, minä olen Slinkon. Niin olisiko se kiva juttu? Olisiko se, haluaisitko nähdä sellaisen striimi? Olisiko se ihan hirveä? Olisiko se ihan hirveä? Oot hauska. Oho, vihane. Peruna. Peruna on aina hauskaa. Pistä jonnekin peruna. Peruna, peruna. Mitä missä sinne ei tullut ilmoituksia? Voi ei, hei! Me ollaan tehty melkein koko tää kämppä jo valmiiksi, joten aika paljon missä ne jos nyt vasta paikalle päädyt. Ja tota, voitaisko nukkua? Mä haluaisin checkpointia. Itse asiassa, eiks nykyään päivässä aikaa pysty laittaa kans checkpointi? Niin mä olettaisin, että mulla on nyt checkpointi tässä näin. mutta en oo täysin varma. Komedia. Komedia on aina hauskaa. Kyllä, kyllä. Kerro iltasatu niinku siinä 15h-striimissä. Joo, mä voisin tehdä koko striimi iltasaduksi vaan. Uh, mutta, mutta ei, ei mä nyt tee. Uh, hmm. Nyt mä kovin mietin sitä, että onks toi vähän tyhmä, että tossa on tollanen niinku, keskellä aukko. Kertokaa, onko se teidän mies tarpeellinen vai tarpeeton? Jos se on tarpeeton, niin silloin mä nimittäin poistan sen. Ja no siis mä voisin tai jos mä haluaisin, niin siihen jonkunnäköiseen, tota no niin, sellaiseen, et siihen, siihen pystyy tiputtautuu. Se voisi olla niinku hauska juttu. Esimerkiksi ottaa hunajaa, mitä mul ei oo, kun mun mehiläiset varastettiin. Mä en tiedä, missä mun mehiläiset on. Mutta äh, hunajablogin, kun mä hankkisin, niin mä voisin laittaa tohon noin sellaisen. Tota noin, tohon kohtaan, niin sitten aina kun tuot tiputtautuu, niin sit saa laittu sen jutun. Niin se voisi olla hyvä, hyvä idea. tota noin niin. Heippo, men syömään. Tarpeellinen. Okei, okay, joku sanoi, että se on tarpeellinen, että siinä on tollanen. Joten ehkä me kuunnellaan häntä. Ää, mä voisin tehdä siitä silti silleen, että se ei olisi näin leveä, että mä laittaisin tää tosiaan sitten niinku tästä vähän kapeemman Ja itse asiassa mä haluaisin käyttää kyllä näitä melkein jopa kanssa. Että mä käyttäisin tohon tollasen ja sama juttu tähän näin. Ainakin osaan, aina kun mä muistan, niin mä laittaisin tällaisen näin ja sen jälkeen näin. Niin se ei tarvi niin iso, mutta se olisi kuitenkin sellainen, että katsotaan se on tossa kohtaa jo, okei. Okay. Niin mä voin laittaa sit myös tähän kohtaan meille tollasen, tollasen ja sit mennään tänne alas ja alas, silleen, että okei, okay, on tulee tollanen, tohon tulee tollanen, tollanen, tollanen. Ja sitten mä luulen, että nyt en täältä kun mennään ylös asti, niin mä vieläkin näen lattian. Uh, äh, katsotaan, jo etkonen! Etkonen! Kuka meni ja Ei oo todellista slinkon. Mitä sä menit tekemään? Oh no! Mikä feili? Jep, mä, mä tiedän, mä tiedän, mä tiedän tunteen. Äh, laita lehtiä keskelle. Mm. Voisi olla hyvä idea. kokeillaan. Toi ei niin hyvä idea, että mä haluan kokeilla tätä, tota, koska, koska tota, niin, toi kuulostaa kyllä loistavalta idealta. Mä vaan tarvisin ehkä itselleni jostain lehtiä, mulla nimittäin sellaisia ei ole, mutta mä voin kasvattaa. Ja hetkonen, onkohan täällä meillä mehiläisiä? Katsotaan. Jos meillä on meiläisiä, niin se olisi aika kiva juttu nimittäin. Katsotaan. Hello! Meiläiset, tulkaa ulos! Ei sitten. Käydään nopeasti nukkumassa. Timanttikisu, jos sä oot täällä jossain paikalla, niin käydään nukkumassa. Öö, niin, katsotaan, miten, miten käy. Öö, Slink ei ole kauhean tekninen, vaan visuaalinen. Öö, niin, siis jos sä tarkoitat sitä, että ku, minkä näköisiä rakennelmia teen, niin... Joo, mä tein enemmän visuaalisia rakennelmia kuin teknisiä, vai puhutko sä niinku, että Minecraftissa sit taas teknisyys tarkoittaisi sitä, että hakataan vastustajia ja silleen, että oh my god, mä hakkaan kaikkia, grindaan itselleni niin leveli vai mikä on sun mielestä teknisyys? Kerro, jos oli oli joku eri juttu, mutta tehdään siinä tapauksessa nyt, kun te halusitte tosiaan, että kokeillaan sitä lehtijuttu, öö, sanokaa itse asiassa, onko teidän mielestä se lehtijuttu hyvä idea, koska siellä kaikki ei tosiaan tähän vastannut. Sanokaa joo, ei, että onko hyvä vai onko huono idea. Ja hetkinen, täällä on taas joku uusi testi. <coughs> Okei. Okay. Öö, mä menen sekaisin näiden testien kanssa, joten mä oletan vaan, että kaikki on mun testejä, joten jos tota no niin. Uh, joku tekee jotain muuta, niin se ei oo mun syy sitten uh, Tota, joo, joo, hyvä idea Sano ainakin tosi moni, joten se on hyvä juttu Ja mulla ei oo muuten sitten Tota, ja missä mun työkalut? Täällä? Okei, okay, mulla ei shiersejä oo Eee, missäs mulla on sitten Iron, oh, inkotteja, onks mulla yhtään täällä missään, ei ainakaan täällä, ee, täällä, on yksi, kaksi tolla tavalla, ja sitten sit mulla on itse asiassa ihan sairaan täynnä taas mun inventori, joten se on ikään kuulla, että se vaan täyttyy ja täyttyy, ja mä aina mokaan sen, että mä pitäisin sen siistinä, mutta niin, se on sellaista, elämä on, elämä on pelkkää oppimista, ja katsotaan, otetaan tästä näin, ui, ui, tästä pikku hiljaa meille Let's see ya. Uh, ups, lainasin sun saksia. Aha, no niin, se selittää mitä varten mun saksia ei löytynyt. Joku on varastanut ne, lainannut niitä siis toisin sanoen. Ja tota no niin, oi voi Onks teidän mielestä varastamista, jos lainaa ilman lupaa, mutta aikoo palauttaa? Onks se, onks se sama asia? Mä en oo täysin varma, koska käytännössä niin kun, jos sä aiot palauttaa ne, niin ei, ei se ole niin, niin vakava asia. Mut sitten taas niin kun, esimerkiksi tällaisessa tilanteessa, niin kun, että mä oon silleen, niin että no, mulla ei ole niitä, siinä mulla onkin niitä, niin mitä mieltä olette. Mutta hyvä idea, okei, okay. no niin. Katsotaan sitten. Ai niin joo, tää, tää. juttu tuli nyt tosi outoon kohtaan. Katsotaas. me voidaan muuttaa tätä itse sen verran, että mä laitan tämän niin kuin tohon kohtaan, jolloin meillä ei ole niin suuri ongelma tässä. Ja oo, uh, mä menisin sitten koko matka alas. Etkö, onks se nyt tähän kohtaan? Äi, ei se autakaan mitä mä ajattelin, että se olisi tullut tänne päin, mutta... Mut niin, siis ongelma on siinä, että se tulee nyt tolle hassusti, mutta me ei oo pakko laittaa sitä tuolta alhaalta asti. Me voidaan laittaa se myös tuolta toisesta suunnasta. Tai siis anteeksi, että se ei mene ihan alas asti. mutta... Äh, tää olisi niinku nyt se juttu, mitä toimis tälleen varmaan. Laitetaan tähän näin vielä kanssa. Laitetaan itse asiassa kaksi leveä näin. Ja sit okei, okay, cool, nätti, nätti juttu. Sit sä katsot silleen, uu, uh, cool, nätti juttu, nätti juttu. Sit se menee alaspäin, sit sä wow, se oli ihan tässä. Oh, se oli ihan tässä. Mikä juttu, se vaan jatkuu ja jatkuu ja joo. Jatkuu loppuun asti. Uh, niin nyt kysymys kuuluu, että oliko se hyvä idea. Uh, me voitaisiin tehdä itse asiassa toi kyllä jopa niin, että. Uh, joo, mä teen se itse asiassa asteen paremmin. Toi ei ole nimittäin paras, paras vaihtoehto. Me voidaan tehdä nimittäin tässä sama juttu. Niin me voidaan tehdä se to Oho, toiseen kohtaan. Toiseen kohtaan, missä on parempi. Ja se toinen kohta on... Oottakaa hetki, mä menen ylös asti. Se on tää keskipalkki tässä näin. Eli siis tämä. Se muuttuu tässä ihan lopussa vasta tuollaiseksi toiseksi. Joten, joten kokeillaan. Laitetaan se tähän kohtaan näin. Ja otetaan tästä kaikki pois. Tällä tavalla. Niin, tää voisi olla parempi. Ja tää nimittäin ja sit alas asti ja sit se ei niinku vahingoita ketään Niin mä jotenkin luulen, että tää on aika, aika hauska idea Nyt niin mä oon jotenkin jäänyt jumiin hä, ää, mä oonkin jo ylhäällä asti Olipas se nopea Onpas tää matala tää talo Ää, toi pois vielä Ja laitetaan se itse sit ylös asti Ja otetaan toi pois Ja tota noin niin sitten siirretään, siirretään tää. Mä tiedän, että näyttää ehkä oudolta, jos se siirtää tohon, mutta, mutta koska se on niin nyt sellainen paikka, mihin se pitää siirtää, niin se pitää siihen sitten siirtää. Noin, ei se itse asiassa näytä niin oudolta, mitä mä olisin kuvitellut, että se näyttäisi. Ja otetaan toi pojas tosta noin ja laitetaan siihen itse asiassa. Ähm, kai on pakko laittaa yksi tällainen noin. Ja sit katsotaan täältä näin, niin se näyttää ihan hyvältä. Niin, toi on itse asiassa hyvä idea. Mä laittaa sen, mutta nyt kun mulla on tuossa keskellä toi juttu, niin nyt tulee kysymys se, että uh, pitäisikö mun sittenkin täyttää nää uh, välit. Et sit siinä ei tarvi olla sellaista erikseen. Et siinä on toi lehtijuttu ja se on niinku that's it tai silleen. Eli niinku se, se on sitten niinku valmis. Kyö? Oisko se? Olisiko se sellainen juttu, mikä olisi niinku järkevä, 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 tätä sisustuksia me voidaan miettiä sit myöhemmin lisää, öö, niin sitä ei tarvi nyt niinku ihan loppuasti stressaa, mutta, mutta uh, esimerkiksi noin jotenkin hauskasti vois olla kiva, kiva juttu, niin se menee ihan, ihan ylös asti, täytä välit, jep, joo, okei, mennään sillä, mennään sillä, Ida sanoi, että täytä välit, niin mä täytän. Mä täytän jotenkin, syyttäkää sit sitä, jos olette eri mieltä. Älkää syyttäkää, please, toisianne jostain, että mä teen jotain, koska se on salaa, sitä toivoa ja sit jos joku hyväksyy sen, niin sit se on siinä. Sit se on siinä, kuulkaa, sit se on menoa. Että, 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 sit on pakko tehdä, ja sitten me tehdään. Joten tehdään se nopeasti vielä tässä, näin kun meillä on aikaa vähän sen vähän sen, vähän sen. Mä tiedän, että kaikki on silleen, no, sulla on liian vähän aikaa, mikä juttu. Ö, tosiaan, jos jollekin vielä on epäselvää, mä aina aloitan kello 16 striimaamaan ö, maanantaista torstaihin ja tunnimaan tunnin mä aina striimaan, joten nyt kuten varmasti monet ö, osaa laskea, niin tunti alkaa olla kohta täynnä. Ja nyt itse sitten, äh, kun tää on tälleen, niin mä itse asiassa muutan nämä kaikki sittenkin, että ne tulee tohon noin. Jolloin sitten on yhtenäisempi ehkä jotenkin, ainakin omasta mielestä. Joten, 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 katsotaan, me voidaan ottaa sitten toi pois tolla tavalla. Ja meillä tulee sitten niinku tonne vielä seinää, tohon kohtaan noin. Ja sitten me jatketaan tää. Niin tää tulee tättä, ratta, tättä, tolla tavalla. Ja sitten sama juttu täällä näin. Eli laitetaan nää nyt tosiaan tohon asti noin. Ja sitten tähän kohtaan meillä tulisi toi toinen. Eli tolleen. Ja otetaan nää pois tosta noin. Ja laitetaan ne sitten äh, seuraavaksi tähän kohtaan tolla tavalla. Ja ne tulee sitten tästä näin. Otetaan nää kaikki pois. Ja siihen tulee sitten tosiaan seuraava kerros tällä tavalla. Ja sinne tulee sitten tosiaan alle tällainen näin, näin ja näin. Niin, joo. Oho, ups, se meni väärän kohtaan. Noin, otetaan sut pois siitä. Noin. Niin, joo, niin nyt on niinku vähän ehkä järkevämpi muutenkin, että mä lähden täältä alhaalta, mä silleen, että joo, mä pääsen, jos mä haluan, niin mennä ylös tästä näin suoraan vaan tälle, niin mun ei tarvi miettiä niin paljon, että missä kohtaa mulla on nämä portaat, koska ne kaikki portaat on samassa kohtaa, no toki ei ihan vielä ole, mutta ihan kohta on, niin, öö... Sitten mä oon jotenkin ehkä, ehkä tää on jotenkin helpompi. helpompi myös mulle. Mä voin tehdä silti, jos mä haluun, niin eri kerroksista eri korkusia. Eli esimerkiksi äh, nyt kun mä laitan tohon kohtaan ton, niin mä voin tehdä sille, jos mä haluun, että tosta yhdestä kerroksesta tulisi vaan vähän matalampi. Mutta mun, ehkä me mennään tässä kohtaa tosiaan sillä, että siis tosiaan se, ta se tarkoitus oli siis se, että, että nyt kun mä teen sen näin, niin mä voisin. Tota noin niin. Laittaisin tähän kohtaan tämän kerroksen alkamaan, mutta ehkä mä en näe siinä mitään ideaa, että me laitetaan se nyt vaan tohon noin, mihin se kuuluu laittaa. Ja itse asiassa nyt niin me loppu kanssa noi, noi, tota, noin, noin, äh, portaat, joten käydään hakemassa nopeasti vielä muutama porras, niin sitten ollaan. Sitten aletaan ole aika onnellisia asioiden suhteen. Meillä on itse asiassa, täällä olisi ollut tää. Joten otetaan tosta noin tuolla tavalla, noin, ja otetaan vielä yksi, niin me tehdään niitä portoja tälleen, niin toi riittää meille erittäin loistavasti. Ja katsotaan tuossa portaa, tuossa ei ole porosta, joten otetaan se pois, yes, se siihen tulee tollanen, ja sitten muutetaan siihen vielä, Ää, ei toi pysty laittaa mitenkään tuollaista, surullista, noin, ja noin. Ja tota tota, on kipeä. Voi ei ikävä kuule, jos oot kipeä. Te tonne netherportaali, se olisi yksi yhden päivän suunnitelma, että tehdään netherportaali ja sitten kytketään se sinne ihan keskustaan sellaisella sellaiselle jäätiellä. Niin se on sellainen, mitä mä oon miettinyt, että mä teen jossain kohtaa. Mutta ei, ei, aivan vielä, mutta kyllä sekin ollaan tekemässä, joten ei hätää, ei hätää. Ö, toi on huono kyllä. Ehkä kaikissa kohti ei oo pakko olla tollaista. Hmm. Kalta. Mun pitäisi tehdä tolleen nimittäin se. Onko se huono? Onko se, onko se huono? Onko se vähän huono? Se on ehkä vähän huono. Ehkä me laitetaan siihen sit vaan ihan perinteinen, perinteinen Eli sit se olisikin vaan uh, näin, näin. Ja näin, niin okei. Okay. Yksi kohta on poikkeus, ei se haittaa. Tässä kohtaa ei näkään edes ollut vaihtoehtona tuollaista. Tossa itse asiassa meillä on vaihtoehtona ja siihen me voidaan muo mu muokata se. Eli laittaa tohon noin ja laittaa tohon noin. Niin se on ihan ok. Sitten meillä on täällä näin, tossa meillä on jo, yes. Ja sitten tänne näin 1, 2, 3, 4. Ja sitten laitetaan tonne alle vielä. Ai vitsi, kun mä aina tajuaisin, että tänne alle pitää kans laittaa, niin se olisi kiva juttu. Öö, Simu pitää muokata tätä ihan vähän sen. Tästä ne otetaan pois, koska muuten se näyttää tosi oudolta, jos on tolle. Äh, ikkuna menee ennen kuin toi, toi tulee tuonne, niin se on tyhmä. Ja jehe, yes. sitten alkaa kaikki kohdat olemaan täydellisesti. Joten nyt voitte kertoa, mitä mieltä olette tästä. Voitko lukea mun chattiin, please? Mä yritän lukea teidän kaikkien chattiin, kyllä. Pelaatko streamin jälkeen? Varmaan jään pelaamaan tänne vielä hetkessä aikaa, käyn hakee jotain resursseja, mitä mä tarvin sitten streamiin. Joten sen verran ainakin varmasti Jää pelailemaan, joten jos kiinnostaa, niin tota noin niin, voi tulla katsomaan tänne näin. Ja toinen vaihtoehto tosiaan liittyy jäseneksi, jolloin näkee sen niinku, vähän niinku striiminä, koska me jatkoilla ollaan. Ja siellä me sit niinku Discordissa striimaan, tota noin, koska siellä pystyy nykyään striimaamaan, niin se on myös vaihtoehto, jos haluaa nähdä, nähdä enemmän tota noin, striimejä, niin suosittelen liittymään jäseneksi, koska se on sellainen kanssa, mitä, mitä tosiaan hyötyy sitten siitä. Ja tota, nytten toi alkaa olla, kuulkaa, aika täydellinen. Käydäs nyt sellainen pieni kierros vielä, että miltä se näyttää. Mä voisin ottaa tällaisia, jos mä haluan jossain kohtaa kiivetä jonnekin, mutta mun mä en vaan tiedä, minne mä sit kiipäisin. Uh, no, voidaan kiivetä ihan kaksi tonne noin. Hui! Tästä näin, niin päästään tänne näin. Niin, täältä tää näyttää täältä. Kertokaa, mitä mieltä olette. Onks hienon näköinen, onks huonon näköinen. Mielipiteitä mielipiteitä, mielipiteitä. Ja sit käydä katsoa tästä näin. Hui! Tänne päin. Ai, että kyllä se näyttää muuten niin upealta vaan. Oi vitsit, katsotaan nyt täältä me tullaan, niin joho, oi vitsit, onpa, onpa komea. Onpa komea näköinen, mennään vähän tänne päin ja katsotaan vielä uudestaan. Joo, tosta noin, cool, on nätti, kyllä, kyllä. Sitten voidaan mennä takas tänne päin, katsotaan, joo, nätti, on. On se kyllä, on se kyllä ihan nätti, ihan joka puolelta. Joka puolelta ainakin omasta mielestä. 5 kautta 5, hieno, cool, kiitos, okei. Okay. Eli siis, tolla me sitten mennään ja tuolla me tullaan asustamaan ja tota... Äh, katsotaan sitten tosiaan tulevaisuudessa mitä kaikkea muuta me keksitään Mutta nyt on tollanen, sinne me tullaan tosiaan muuttamaan äh, Ja mä tulen tekemään jossain kohtaa varmaan jonkunnäköisen varaston tonne alas Se olisi niinku tarkoitus äh, niin mä saisin vähän tosiaan tehty itselleni sellaisen öö, ehkä isomman varaston sille. Alakerta tosta vielä puuttuu, tosiaan tuolla on alhaalla hiukan tilaa, niin sinne tehdään jotain jossain kohtaa. Ja tota noin, niin, niin. Eikä siinä. Me tullaan näkemään sitten taas seuraavissa videoissa, striimeissä, joka puolella kaikkialla, missä ikinä nähdäänkään. Ja tota, mihin me laskeudutaan? Ei me voida laskeutua mihinkään. No, tää on tyhmää, tää tyhmää. No, hei, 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 mä laskeutua. Ei, mä nehtin edes lentää pois. No, surullista. Timanttikin aina kiusaa mua. Okei, okay. ei voi mitään. Mm -hmm. Surullista, missä se on? Missä se on? Missä sinä olet? Ei, eh, se lähti karkuun, okei. Okay. Okei, ei kai siitä sitten. Mä tulen näkemään sorvisvideossa sienosti se on. Moi